その間鍵穴に目を近づけるのはいけないことでしょうか。ナイス。Mikä dippi, kun... Eikö tämähän nelonen? Niin. Mehän pitää tehdä sitä sun missionia varten. Oi saatana! Vittu mä säin jäin! Se just tohon viereen laskeutu. Traitoriani oli siellä alhaalla. Rock and stone to the bone. Takana tulee ötökkää. Takana. Et sä vittu oo tosissa. Sä löit tolla sun minikalla. Ai jaa. Niinku viimeiset frekkit. Oh! Nääks sä? Nään. Wow. Mitä vittu on tää tapahtunut? Better clip that dude. Miks sä sanoit muuten cheese nuts? Koska niitä oli kaks, kuten nuts on muutenkin kaks. Voi vittu! It doesn't make any sense! No kenellä on kolme kivestä, saatana? joo, mutta silti! Stop. Feel like we're digging our own grave. Damn, I forgot my lunchbox. Oi vittu. Voi olla totta. Eikö ollutkin? Ei vittu, no on. It doesn't sound like you're running, so maybe you should try to get the lead out and get over to me before... Thank you.
waiting. Hit the return button on the mule when you're ready. We're gonna pick you up. Marko läpsyttää siellä. No niin, se kuulostaa vielä enemmän. Ok. Tuo kuulostaa joltakin muuta. Mitä vittua sä niinku teet? Fucking Resident Evil 4, there you go. A complete fucking game. I had it for my PlayStation 2. That game had a whole campaign. That game had another whole campaign. Yeah, you went to the same place. Whatever. Two fucking campaigns, an extra mini campaign, a fucking mercenaries game mode for $60. And that game is great, and it still is great. Hell, I bought the remastered editions because it was so great. That's back in the day when I got a full fucking game, an entire experience. Nowadays, I spend $60. Humor complexion. Joe Swinson has the haunted but deadly look of someone who murdered their way to the top of the School Parent Teacher Association. Nice. The only way to get to the top. Please, quote this tweet with your most controversial food opinion. I love controversial food opinions. Chinese food is tired. It's boring, gloppy, oversalted, and utterly forgettable. Hui, saatana! Mate, you look like you think bananas are too spicy. That's bananas hot! Hui, saatana! Käänny ympärille, mistä on pommit meidän takana. Mä pelasin tuon pelin läpi, niin se oli todella sekava. Sitten siitä lähtien, niin se on ollut hyvin tuttu. Mikä pysyy tämä? Lata. Tää on kyllä siitä. Miten mä osuin tuolla? Thank you.
naamalle ja pistät naisalle. Ui, ja vittu kivikin tipahtaa niskaan. Minä vaan. Eiku mä oon taas sen... Oi! Ai vittu, mä kuolen nyt. Mä oon sen... Perkele nytten! Mennäkään senkin kimppuun. No koska se on eri vihollinen, se on vähän isompi. Ja voi vittu se näki, mutta nyt se on mun kimpussa. Voi vittu! Vittu, missä se? Ota. Jop, op. Kata. Vittu, että mä oon pro. Jop. Yeah. Yes. There all gone. Ihmisiltä, joka naura, as if they existed, Omega Lu. Sanoit, se on turvoksissa. Niin miten huono meme se oli? Yikes. Kaffa. Moi. Mitä? Kuulitteko tota? Tuos... Tää on hyvä, kun tää eksploodaa, niin tää silti kutistaa Markon pään. Ja siinä vittu... Siksi se näyttää vähän pepekolta. Vittu toi naur. Mikä vittu? Seppi. Mitä? Saatat sen niinku sen pelkän pään alueen, niin se siinä kuvassa ei oo muuta aluetta. Sen enää on silloin suunnin piirtein keskellä, sä tiit. Niin. Implode. Ei vittu. Uut. Kauppa. Miks et sä ostanut meidän vesipullaa? Niinku, miten se hymy oikeesti katos ihan kokonaan? Eikö tämä ole explodea siitä, mä niin tää näyttää vielä normaalimmalta. Tää silleen niinku tää näyttää vielä tuosta explodea. Eikä näy! Mitä vittua? Mitä fotosoppaasta, mitä mä oon nähnyt? Mitä vittua? Mitä vittua, mik? Mitä vittua on tapahtunut, että se piinhoa jo Vesan itseään enemmän? No, Marko, sun vitseihin on vähän tottunut. Seppi on kehittänyt, kato vittu, antibiootteja niihin.
vittu Vesa kun toi Marko biootti. Okei, okay, hyväks full time. Sepi, mä AMD replayaan tuon. Sepi, ota Sepi, kun tuo iskä pelas Ellan kanssa tätä, niin iskä yritti välttää tota Ellaa, niin se on ite hyppäs rotko. Vittu tää däpää! Jatka vaan däpääs! Ui vittu tää hyppy, mekin hyppäs mut tonne rotko. Mitä vittu mun käsi? joskus käy tollain. Kokeile hypätä ragdollena, se pitäis auttaa. Siitä ei nyt mitään. Mä tulen mole! Kokeile hypätä rotkoon, jos se auttais. Vittu paluu ja niin kautta. Paras ottaa tosta klippi. Kato. Joo! Oho! Poku! Ei! Dammit! Ai! Tippuu vaan mun päälle. Vitu mikrokkalaktik. Sulla. Vittu se käsi pois sieltä. Vittu tällä okay. Oli äsken niin semmonen draami like one of your friends stories ilme. Jees, mä otin kielekkistä kiinni. Päästä heti. Mä nyt yritän jotenkin ottaa sun päästä kiinni. Yeah! Yeah! We did it! Yeah! Sitten tippu. Yeah! Oliko tuo tahallinen vai vahinko? Se oli tahallinen, mutta onneksi mä sain checkpointin. Noniin. Yeah! Vittu se vaan istuu perselle ja sillä ei jumalauta. Alright, fucking see ya, vittu punk. Alkaa se Mortal Kombat Metal Door, tink. Tink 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 niin. Siellä on kun on Marko, boy. Ei Marko nähnyt, mitä mä täältä näytin. Vittu mikä ilme jäi, saatana. Näytäpä, akseptapa tuo näytä, mitä se näyttää. Se nyt pitää olla. Vittu mun parta on kaulassa. Neckbeard Marko. Tänä vaan. Mun kanssa. Vedä se linus ilme siihen. Tuo just. Hymyillä vähän. Ei vittu. Aina tuosin. Mitä? No, sillä varmaan. Se piva hyppää ragdollina. Ai. Vittu lasipiru. Ui saata! Vittu mikä hyppy. Jätkä Bonni huppaa mun Pog Champ. No, whatever. Let's fucking do this, bitch. Se tuli kun justi sanoo Sad Cat meemikki, niin siis... Se mikä... Ne originaalit, mitkä mä oon nähnyt, niin ne on ollut ihan ok. Mutta kun se nyt on mihin se on mennyt joka ikinen kissa meemikki, mitä tähän mennessä on tullut, niin... Editoitu ne Sad Cat silmät siihen. Niin. Open door. Mitä sieltä voisi tulla? Älä vittu runkkaa sitä vipua! Ah, siin tarvittu on laatikon. Eiku Sepi, avaappa se ovi, niin mä laitan ton laatikon tohon väliin, Big Brain. Ai! Kykkeellä. Ei! Marko, bro. No vittu, miksi sä tuli? Vittu kusipää. Sä sano milloin.
Siinä olisi lasiakin vielä. Noi vittu, mä jäin tähän. Ota se sano save, katoppa mä demonstroin. Noni. Kato. Joo, mä patoin sitä kiinni. Vittu mun niistä kiinni, kiitos. Oi vittu.